tai Ctrl R, jolloin sai tän loop cut-tuulin ja ennen valintaa piti tosiaan hiirellä rullata monta kattia haluaa. Tai sitten oli se, että valittiin alue ja kaksoisveestä ja subdivide. Näin. Ja kun me painetaan tabulaattoria, me päästään tänne ja mikään ei ole muuttunut päällisin puolin. Ainut suuri ero, minkä te huomaatte, on täällä on verticalsseja on 112 pintoja 91 ja jne. Et jos me otetaan täältä kaikki pois, niin se muuttuu 12, 7 ja 14. Että sikäli. No, jos me nyt tehdään tähän uusi cube, ice cube, ja sen jälkeen mietitään, että niin mulla ei toi 3D-kursori 0 pisteessä nyt, eli kun mä painan N, mä saan tänne vasemmalle oikealle aukeen tällaisen lisävalikon, ja täällä on 3D-kursor on täällä, eli tää on -1 ja 1, eli jos me vaihdetaan tonne nollat, poistetaan toi ja add cube, niin me saadaan se 0 pisteeseen. Tää renderi tekee uuden objektin aina sinne, mistä 3D-kursori on. Ja sen takia juuri mä haluan, että mä napsin sitä väliin, minne sattuu kerta. Mä itse jotakuinkin haluan päättää sen, että minne mä laitan sen. Anteeksi. Ja voidaan tehdä nyt vaikka oikein ensimmäinen muoto. En mä nyt tiedä, onko se muoto, mutta ensimmäinen kappale. Eli valitaan. No joo. Tehdään se näin. Tää on helpompikin tapa, mutta ei se väliä. Tai siis helpompi, mutta mennään nyt vaihe kerralla. Eli otetaan yksi pinta, painetaan E:tä ja sen jälkeen S:ää. Tää näköjään vähän päivittyy hitaasti perästä ja screencast. Ja sen jälkeen, jos me pistetään tähän 0,5, niin se tekee puolet pienempi kuin pinta. Ja me voidaan tehdä toiselle puolelle sama, eli E, S ja 0,5. Ja jos katsotte, niin tuo näkyy. Pääsenkö mä sinne? En pääse. Periaatteessa täällä näkyy se scale-suhde, mitä sillä hetkellä tehdään. No, niin me voidaan valita tää. Käännetään toiselle puolelle. Painetaan Shift-pohjasta tätä. Eli nyt meillä on molemmat päät valittuna. Ja jos me nyt halutaan nähdä tästä läpi, niin kun me painetaan Z, me saadaan rautalanka näkymä. Niin nähdään, että molemmat puolet on valittuna. Sen jälkeen kun me painetaan S ja tänätään vaikka 1,5, me saadaan tän näköinen pönttö. Ja kun me painetaan tabulaattoria ja mennään pois, niin mulla on luotu ensimmäinen muoto. Eli tällaista tää niinku on ihan basic-tasolla. Voidaan myös vetää näin. Ja mulla on nyt näköjään joku snappi päällä. Z 0,5
0,5. Tässä pitää ottaa huomioon sitten se, että jos me tehdään tää scale 0,5 extrude scale 0,5. Eli jos me tehdään tää skaalaus tällainen, että meillä on nää valittuna ja scale, niin scale tekee periaatteessa 100% eteenpäin, eli alle 100% on sisäänpäin ja tässä siis pienentämistä ja yli 100% on isontamista. Eli mä pistän tuohon 1,5, niin se tekee samalla lailla kuin se teki tännekin. Mutta taas tää, minkä mä teen tänne, poikkeasi siitä sillä tavalla, että tässä mä GZ 0,5, GZ miinus 0,5. Eli tässä mulla on sama lähtökohta periaatteessa kuin äsken. Ja scaleillä tehtynä tää skaalaa tätä kappaletta tai tätä pinta-alaa ylöspäin mentäis kans yhtä paljon kuin siirtymää. Niin G:llä tai tällä kun mä movilla teen tän, eli G:llä Z ja 0,5, niin silloin se siirtää tän pinnan muuttumattoman kokoisena valittuun suuntaan ja se ei ole sama asia kuin scaleillä tehtynä. Ihan vaan off topicina. No me voidaan tehdä tää vaikka se extrude scale 0,5 ja X ja face. Tulee reikä. Tehdään sama toisella puolella. Extrude scale 0,5 ja X ja face. Meillä on reikä. Ongelma meillä on tässä, että meillä on sisällä tyhjä. Eli me voidaan nyt tehdä sitten tällainen, että me vaihdetaan Control- ja tabulaattorilla Edge Mode tai täältä Edge Mode ja valitaan tuo. Niin me ei pystytä nyt valittamaan tätä kappaletta viivaa tuolta läpi. Meidän pitää olla joko yleensäkin ottaen Edge Modessa, mikä helpottaa kummosta. Katsotaan nyt, miksi mä päässyt. Joo, no sai sen valittua. Eli nyt valitaan noin 2 viivaa ja painetaan F. Ja valitaan noin 2 palkkia ja F. Eli oi parkulle, väärä palkki. F. Ja eli F:llä pystyy täyttämään tyhjiä kohtia. Mutta se vaatii periaatteessa vähintään 4 pistettä. Ja nyt me voidaan tehdä vaikka näin. Me valitaan toi päällykappale X, face. Ja nyt me ei pystytä tekemään pintaa tosta tonne alaspäin, koska meillä ei yksinkertaisesti ole tää segmenttejä niin tehdä, joten mennään top viewiin, painetaan Z ja painetaan Ctrl ja R, jolloin me saadaan tää segmenttituuli, millä pystyy lisäämään näitä, niin Ctrl ja R ja sitten valitaan tämä ja nyt me voidaan painaa hiiren oikealla, jolloin se jää tähän. Me pystytään siirtämään tätä, koska me halutaan vaan. Me voidaan ottaa täältä tää magneetti päälle ja valitaan tästä listasta vertex. Eli nyt kun me painetaan G, X, niin me saadaan tässä suunnassa vietyä, mutta me pystytään lukitteen tää ihan mihin vertex-pisteeseen me vaan halutaan. Eli nyt kun me painetaan taas Ctrl R, valitaan tää linja. Niin nyt meillä onkin siinä
4 segmenttiä, mitkä me tarvitaan.